pysyvästi edullista joka päivä. Jahas! Vai semmoista. Kävin tuossa tosissaan pikaiset ja pienet juhannuspäivän ostokset suorittamassa City Marketissa. Katsotaanpas mitä sieltä löytyi. Kyllä vaan meinaa nenää olla hieman tukoksessa ja ääni painehessa, mutta ei kai se nyt haittaa tämän videon tekoa. Sikäli mikäli saatte puheestani selvää. Hyvä vaan, että toi lima lähtee pois. Ja on semmoista niin kuin, minä nyt alan tässä kuulkaas analysoimaan omaa liman eritystä, niin minkälaista se on. Kirkasta. Et ei ole semmoista niin kuin, niin sanotusti sairasta limaa, vaan ihan palellutin itseni, kun ajelin ikkunat auki autolla. Joo, siinä on, no, siinä nyt on kotimaista metukkaa 200 grammaa. Savustettu aidolla leppäsavulla. Noin. Sitten oli kympillä 3 T-paitaa. Henrys. Everyday Elements. Isompia ei ollut. 3XL oli isoin. Toivottavasti tämä nyt mahtuu meikäläiselle. Tai nämä. Joo, siinä on tosissaan 3 chipaletta 10 €. Ei minusta kovin paha hinta. T-paitoja tarvitsee aina. Sitten Amerikan burgereita. 3 kipaletta. Noin. Tähän väliin voitaisiin tästä vaikka katsella sitten irtokarkki pussukkaa 5,18 €. Pikainen pussin sisälle katsominenkin tässä. Oi, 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 kylläpäs näyttää herkulliselle. Joo. Sitten deodoranttia. Dove Men Plus Care Clean Comfort. Tommonen. Old Spice. White Water Deodorant Spray. Ja Adidas Ice Effect Cool and Dry Anti-White Marks. Kyllä. Ja sitten vielä lihaa onkin ja broileria, mutta makkaraa ei ole. Nytten on 2 pakettia HK Cabanossi savupekoni. Tämmöset pienet sittarin ostokset. Kyllä. No tuossahan tuo puhelin, niin minä voisinkin näyttää nyt tämän tämän linssin kunnon. Sikäli mikäli se näkyy. En tiedä, saatte jotain selvää siitä. No.
Anyway, ei ihme ole, jos hieman sumeat tunnelmat aina on, kun kuvailen tuolla omalla matkapuhelin vanhuksellani. Kovin ja kokenut luuri. Mutta tää toimii kuulkaas aivan täysin. Niin mitäpäs tää suotta vaihtelemaan. Hyvin jekittää. Joo. Tämmöset ostokset näin juhannuspäivänä City Marketista.